Sä et ikinä usko. Mä törmäsin Scramjetillä ihan täysiä poliisiautoon ja mä en saanut kyttiä perää. Ootappa. Mitä? No, arvo mitä, no hereillä vielä. Tää on ihan rikki tää peli. Onks ne vieläkin hereillä siellä? Ne on vieläkin hereillä. Mun on pakko ottaa tästä kuvan. Niinku mitä? Ja nyt mä sain kytät perään, ai ku on ihanaa. Nyt muuten posahtaa. Onko ne vieläkin hereillä? Lauta, tää on kuollut peli. Siis, mitä? Mitä? Mitä paskaa? Tää ei yhtäkkiä spawnattiin jo tuo. Mitä? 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 Mitä